Joo, sunnuntai päivä YouTube. Hän tuota viikkolepo ostaa tänne ja käyvät tuota kuormapari tuosta lyhyelle matkalle ajamassa tehtaaseen. Niin. Saavi vaan pois tuota metästä puita, kun tuota sehän aina iskee kelirikko. Yllättää aina yhtä paljon joka vuosi. Vaikka sen tietää, että se on tulossa, vaan silti se pääsee yllättämään. Viime vuonna loppu pääsiäisenä, kun seinään nuo ajokelit. Saa nähdä tuota, miten se käy nyt. Meille teille vaan metsä teille. Sillä viimeisimmältä. Täällä on kyllä Lauramies on taas hyvästi raapinut tien puhtaaksi. Ei voi moittia. Siellähän se kärryse on, rattaat on kaikki paikalla ja näkyy pyörivän kivin. Tähän ei tarvi hirveästi öljyä lämmitelläkään, kun se tässä hallissa ollut tuota 3 päivää. Tämmöseltä rämmeltä näkyy harvennettuna. Tämä oikeaan reunaan näkyy nuo numerot paremmin. Tässä ei ihan näkyy tuu kuormaa. Kormaa tuu tästä pinosta. Meinaa vähän tökkiä, kun ei. Niin se on kylmänä tämä nosturi, se ei. Ihan pellaa tuota. Vielä niin tuota jouhevasti, kun se ennen kuin se ottaa vähän lämpöä. No joo, sitä on taas tästä siirrytty tuota viime yönä taas kesäaika. Sehän on taas vähän niinku yksi askel lähempänä kevättä, vaan ennen kaikkea kesää. Sehän on tässä keväässä se huono puoli, että kun se tulee se kelirikko aina. Alkaa tuota kahtelussa olla puut sen pari kuukauden ajan ainakin. Nyt täällä alkaa kauhean ralli taas tuota tukkien kanssa, että kerkeä saa ennen kesälomia ne tuota ajettua tuota sahalle. Näin alkaa, kun se sinistyy sitten niin nopeasti. Minä se ötökkälaki ihan sitten painaa päälle, että milloin se on heinäkuun. On se heinäkuun 15 päivä, miten se tuntuu. Pitää olla ajettuna sisään, oliko ne ennen huhtikuuta hakatut puut. Joten nyt sillä se oli. Viime kevät oli sikäli helppo mulle, kun tuota
ei niinkin vaivannut tuo kelirikko, minä lähdin toukokuun. No sitä oli sitä kelirikon ajan itse asiassa aika hyvistä ajoa, mutta tuota, se sitten hiljeni vähän siinä, minä toukokuun. Toukokuun lopulla niin pakkasin laukun ja lähdin tämän auton kanssa sitten tuon Uppsalan nurkille ajamaan. Siellä ajoin yhden kuukauden Uppsala. Uppsala Halstaviikki, Norrteli niillä alueilla. Ja toinen kuukauden, minä ihan tosta kahtaa, se oli muutama päivä vaille kahden kuukauden oli sillä reissussa. Sitten ajelin tuolla vähän ylempän Dalarnassa ja tuolla Avesta. Ja sitten kävin minä Värmlandin alueella kanssa. Onnistuu lähteä sinne. Sillä oli auton tarvista täällä logistiikka firmalla, kelle ajettaa. Kun se täällä pelaa tuo logistiikkaketjujen homma sillä, että niillä on niinku logistiikkaketjulla on ne sopimukset, että ne ei ole tuota autoilijoiden sopimuksia, että ne on logistiikkayhtiön sopimukset. Ja riittääkö on sopimus vaan logistiikkaan firmaan, niin saat ajaa käytännössä missä vain. Missä vain Ruotsia. Siinä mielessä hyvä homma, että niitä pystyy esimerkiksi ottaa vaikka uuden kärryn hakua tai ottaa kun on. Eipä en tarvitse tyhjänä ajella tuolla, jos etelämpää kävi hakemassa kärryä. Muuta kuin soittaa tuota ajopäälliköille tuolla. Niin sen alueen ajopäälliköille, missä ajelle, että tuota, ei teillä ole kuormia. Jos veis samalla ylöspäin jottakoon. On kerran liikenteessä. Poikkitelo. Eikä se halua asettua sieltä, otetaan vaan nuotot. Nuotota poistuu. Kokkilema nyt uusiksi. Noin. Tämä vähän toloppia lähemmäs. Melko karkeen kuuloisesti liukkuu kotot. Ruosteessa tuo Ylä-Lapen hallissa ollut, niin se on kuivunut siinä. Sitähän me löydetään semmosia sopivia, onko tuossa pohjalla. Onhan siellä pitkää puuta. Saapi pohjalliset siitä tekasta. Vielä vähän sen. Yksi semmonen varma koorasi. Onko niin? Siellähän on kans pitkät pohjalla. Ei muuta kuin siihen vaan. Sittenhän siihen kestää alkaa laittamatta, kun laajassa on vaan pitkää puuta, että ne on tolopan takana.
hyvin painavan tuntunen kahlin. Pitkää puut. Tässä on vähän niin kuin takatyvisenä. Siitähän se saadaan, kun vähän tuota kopsautellaan tasalle. Pikku heijarilla. Pikku heijarilla laita pulsin. Viime syksynä ajettiin tuolta näkyy tuolla kärryn takana nousee ylös tuonne Vaaran tien. Sieltä ajettiin viime syksynä. No joo, se oli just siltä kun minä tulin sieltä. Etelä-Ruotsin turunelta takaisin. Olikohan peräti, että tuolta kävi ensimmäisen kuorman hakemassa sen reissun vielä. Jos ei ensimmäinen, niin ensimmäisiä kuitenkin. Katohan. Vähän tömpsää tätä kouraa vähän auki, niin saa liuutettua tuonne reunaan. Laitapuita. Sitä takatyvisinä, kun ne näkyy olevan tuota suoraan kyyttiin. Tässä enemmän on tyvettäneet tielle päin näkyyn. Nostella tuonne, että se nousee tuon niin takalaita jo valmiiksi niin vähän pystyy ylöspäin. Se nousee tuon laitapuolta, käytetään vähän irti ja uudestaan. No nyt se asettuu. Se asettuu, tuolla on yksi riuku näkyy oleva. Vähän niinku karkuteen. Se on sitten. Reon nappu. Poikki.
neuvojen välissä on. No, miten ne tulla? Tänne ottaa pannava tuonne ojanpenkkaa vasten ja uusiksi. No nyt tänne ei tarvita enää. Pikkusen on vinaussa tuo kärry, niin ei näe tuonne toloppiin taakse. Mihin suuntaan sen kallellaan tuon nipun laitakaan? Piilossa tuu. Joku siellä on vastassa, kun se tuota... Ei tuo laitapuu meinaa pysyä tuolla toloppaa. Minkälaista sinne pitäisi tuonne olla tarjota, se on taas takatyviisinä olla tuonne. Tuostahan me saadaan se. Noin sinne ne pyörä. Siinä on taas takatyviisinä. Laitetaan tuon. Eteenpäin nämä pannaan nämä kittarille. Siinähän ne kuluu kehtu. Vielä tuon keskelle vähän. Ei jää tuota pussia tuu. Tuoko pannaan tuonne laittaa, niin se minä luulen, että se on aika. Kato, onko liikkuu mulle. Venneen kokkapuut. No mikä on ne kokko, eikö ne kokkapuut siis on. Jokat siinä varmaan on, minä luulen. Pannaan etunippuun veneen pysty, jos se näyttää, että ei riitä tuo paino. Ne huonosti nousee, kun ne on ruosteessa tuossa telineessä. Tuossa se yleensä nipun kulmalla, kun se on yli tuolla tuo ketti. Siinähän se löysää se. Siinähän se löysää se. Hyppää takaisin tuohon puolelle maahan kassaa sitten. Ei tuu tuosta enää, kun tuleeko kolmas osa nippu. Siirretään eri pinoon. Joku oksan karahkalilla näkyy tuolla. Vapaan suojaa vasten ole. Koivun vimpa on siinä, katsotaanpa se poistu. No niin, se äijän. Yksi karkasi sieltä. Tuntuu niin rappeanosia puita olevat, ettei kestä oikein painaa tuota. Pikkuisen niin kippeätä tavaraa käsitellä, kun ottaa tuosta päästä kiinni.
Pätkä on mulla pois sieltä, noin. Laitetaan tuolla toiseen laittaa. Sitten on tommonen kiikkutuolin jalaka on tuolla. Sen saa vielä laittaa keskelle. Keskelle sen siihen. Kusetuta. No sen mä voin nostaa tuohon autoon, niin tyhjää tuohon. Siihen laijalle. Painetaan pikkusen reikää siitä. Ropi tuon puomiin sitten piiloon. Oliko täällä tuota pohjallisi? Minä en tiedä millä nämä on oikein hakattu, kun on näin paksu, paksu lumivalli tässä. Ei siinä ole mitään. Joo, minäpä käyn siirtämässä. No niin, nyt on pino vaihdettu. No, siihen se hajosi se minun kolo. Kolo katosi siihen. Kettingi tänne jää levittämättä. Tingit hänen jää levittämättä, tiedän. Tämä kävän etut. Laittamassa. Ei tarvi käsi alkaa syytämään. Katasin vallin päälle, niin siitä hänen saa pingatista. Jääpi ilmaan tuo kettiin niitä liittu. Maasta niitä ronkki. Mitäs tuolla on? Jään ne tuonne vähän niinku orvoksi, orpoja piruja. Hyvän tasalle. Lastauskisahommia nämä ei ole. Arkiset aherrukset. No tietäni jos on ihan semmoista priimapinoa ja tavaraa. Ja näitä niin
nostelee, kun alkaa vaan täysillä koorilla pyyhkimään. No on koivujakin on sillä seassa näkki. Ai ne tykkään, kun saa sen nostella vain tuota. Isoja koorallisia. Mielellä, että kooran leuat on maata kohti koko ajan, että ei tuota sillä, että se laakana lentää tuolta. Se homma ei jouduta yhtä. Tahtoo tulla vaan vahinko, kun alkaa tuota kellon kanssa tuota kilpailemaan. Ja kaikkihan tietää tuota se, että mitä sitä ei pyhätäillä oo. Se siinä on vielä semmosena niinkä kertoimena sille, että voi sattua jotta ollaan sunnuntaina ajossa. Harvoin minäkään pyhänä lähden ajamaan itse, mutta Tämä on semmosia spesiaalijuttuja, että minä niistä isommin ala kertoa. Miten se tuon laite jäi noin alas tuon? Tuossa on enää mitään. Takatyviisiä se. Nyt se vähän oikeas. Otetaan tuolta vielä noin yksittäiset. Nehän jääpi sinne, jos niitä ei ota nyt. Siinä on taas joku pätkä tarjolla. Olisiko siinä? Osa siinä takatyvissä. Tuossa miten se toinen laatio jos näille toisin pääsi. Nääkö ne on justiinsa väärin siellä hiin? Väärin nuo tyve.
pannaan vaan takaa hyvän tuonne. Nipun kylkeen niitä vähän. Tänne näyttää mulla nuo akseliin painattu. Alkaa olla niitä niillä huudeilla tuu nivun korkeusti. Luulen, että ne alkaa kohta riittää. Pannaan kertakielun päälle vielä. Miten asiaan tuli oikein hyvä nipun päällinen, nyt tuommoinen pyöreä. Siinä on kaikki puut vähän niin. Meno ollaan kettingin alle sitten. Sinne se meni ketti. Siihen jää puolitoista nippua tähän. No siellähän joku karahka on jo kettiin kans tuolla. Siitä se lähtee pois. Takahataan puolessa. Katohan niin se kääriity se kettinkin sen kepin ympäri. Tuosta pikkusen. Siirretään keskemmälle tuota takaa taempaa kettinkin, niin se menee tuohon. Taittopuomi alle. Omaan koteellosessa. Ikkuna kiinni ja standby. Ja. Ovet kun on kahvat lukko. Sitten sitomaan kuoron. No niin, sitähän tullaan tuota tehtaalle. Varmaan melko rauhallista on täälläkin. Yksi autohan siinä meni ohi, kun kävin kokkelemassa niitä napoja. Kerkesin etupuolelle. Eipä tämä nyt on niin jäniksen selässä olemista. Siitä ei pitäisi ollakaan mittailemaan. Kortti luki jäi. Ootelin, että vihreä valo syttyy tuonne. Nyt sitä lähettää ja pannaan manuaalille tuonne. Ei vaihtele vaihteita. Kyllä siinä joitain jälkiä näkyy tuossa risteyksessä sen verran on jäänyt kumia siihen käännetty. Joku kuorma kuitenkin tullut pyhän aikanakin. Kärry, se meni melko mustaksi tuossa, kun alkaa sulaamaan nuo palanteet tuossa tiellä. Lentää sen vesiin. Vesi ja sitten hiekotushiekka tietenkin pölisee, niin melko on mustat tolopat
puoleen väliin asti. Tähän tuli viime, milloin se viime syksynähän ja just ennen kuin lumeet tuli. Saivat uuden vaakan valaammiksi. Passaa mittailla kuormia sissä. Tämä kahtomaan mitäs. Tää se pai. No sehän ei voi oikeastaan paremmin enää edes olla. Mä etin näkyykö se tuossa. No. Miksi se ei lue tuota korttia? Liian hittaasti nykäs. Semmonen risukuorma se tuli. Ei ollut lukossa ohi. No, mutkalla tuo kortti. Täällä se näkyy minun lähetys. Siitä valittain. No ei näytetä ihan kaikkea tuosta. Siinä kysyttä, että otetaanko ulos vaakkaus. Ei, ja sitten onko nosturi, no nosturihan se on päällä. Siihen pannaan kyllä, tai jaa. Mennään seuraavaan. Näkyy kaikki valokuvat, ja siitä valitaan sitten, että massapuuta on. No siinä minä en tiedä. Kuormatievot näkyy siinä, tai eränumero, ja leimat, ja puutavaralaji, ja ennakkomotit. Matka. Näistä ei kaikista en tiedä. Sitten tuo tulee automaattisesti, jos lastari alta ei tänne lastarin numero tuohon pannaan. Jos itse purehtaan, omlastingi on juontotellaaminen. Eli minä olen laittanut siihen aina sitten lisää, jos on käytännössä kärry ottanut irti perästä, niin tuohon pannut erää loppuun ja näitä en tiedä sitten. Tuo sinistyminen. Tuohon ei tarvitse mitään, kun sillä kilometrit näkyy. Eteenpäin vai tässä on sitten koottu nämä aikaisemmat tiedot, että onko ne oikein. Sitten voi mitata sisälle se. Nyt tulosti napsaat. Ei tarvi käydä tuossa vaakalla. Sitähän se saattiin lappumatkaan. Ei muuta kuin purkaa. Tuolta tehtaan puolelta ei kehtaa kuvata. Pitäis kysyä luvat sinne varmaan. Eihän se oo sallittua kuvata tehasalueen. Ilman lupaa. Niin pidetään tuota. Pidetään siitä kiinni, että luvattomissa paikoissa ei kuvata. No niin, minäpä lähden purkamaan. Tota kapulla tiää. Se oli nopea. Suoraan saa ajaa purkupaikalle ja ketju pois. Tota oli 6 minuuttia. Tässä ei hirveen pitkään mene tässä Kaasparin tehtaan. Ei muuta kuin uusiksi vaan samaa kielessä.